Ja se on morjesta. Siellä Robertson aloittaa ja aloittaa kyllä todella kammottavalla tavalla taas. Tai en nyt voi sanoa, että taas se on Yes, he's taking the pot on. aloittanut aika hyvin mun mielestä moneen muihin nyt That's a good opening round. tekoälypelaajiin verrattuna, mutta One. tota, on tämmönen aika tyypillinen tekoälyaloitus siitä huolimatta. Eli siellä pakka hajoaa kyllä ihan liikaa. Six. Pinkkihän ei ole auki. Eikä toi mustakaan kyllä ihan kunnolla. No. Nicely positioned for the blue here. Seven. Hajoako mikä? Ainakin pinkki tulee nyt pelattavaksi johonkin. Twelve. Tuo musta taitaa täällä blokata aika lailla kaiken mahdollisen, paitsi ton päällimmäisen, mitä mä en näe tästä, mutta mä näen täältä tän. Mut pinkki sit taas ei mun käsittääkseni oo tohon kulmaan auki. Eikä se olekaan. Eli täältä täytyy pelaa nyt sitten siniselle. He's lining this up into the right middle pocket. No problem there. Wonderful shot. Nyt tässä on 13. sitten se, että ottaako riskiä ja yrittää tänne pakkaa vai yrittääkö jotain millin tarkkaa päällevetoa. He'll play this with plenty of power. Good split. Yritän jotain That's really open the table up here. Sieltä ei jää mulle mitään. Sieltä ei jää mulle mitään. 18. Kaiken lisäksi mä oon vähän tehnyt niinku itelleni puolittaisen snookeri. Ai nyt se ottaa vielä tonne pussin suulle osumaa. Kurt Mafflin, 18. Nyt on kyllä paha. Pitäisikö mun laittaa tosta toi sen verran tonne, että sieltä menisi jotkut vähän tukkoon. Well, it goes half a chance. One. He looks like he's trying to get the cue ball tight on the cushion here. That's not ended well. Tough shot, but See, not what he was hoping for. Jääkin auki, vaikka se näytti, ettei se jää. Ja sitten me mennään tuolta välistä jonnekin. Mä en tiedä minne, kunhan ei oteta punaisiin osumaan, niin se on se ja sama. Ja itse asiassa tarvitaan mennä pinkille. Onko pinkin piste? Ei ole varattuna. He's aiming to sink this into the right corner. Oi, oi, nyt menee kovaksi. Well, an excellent pot. Brimming with confidence and on a bit of a roll at the moment. Seven. Eight. Tätä mä just tarkoitin siinä, kun mä jossain välissä, oliko edellisellä videolla, kun sanoin, että mä joudun joka ikisessä tällaisessa Now, can he drop this into the right corner? breikissä, mitä mä teen, niin mä joudun tekemään That's töitä a beauty. ihan hulluna. Quality queuing there. Really good.
11. No, ei, careless. Samalla tavalla ohi, kun meni se pinkkikin. Ei hitto. Kurt Mufflin, 11. Good chance to get a foot in the door here. One. I can't see any problems here. Four. Five. 10. 11. 14. 15. 22. 23. 30. 31. 38. 39. 46. 47. 54. 55. 62. 64. Neil Robertson, 64. 25 pöydällä. No, kai sitä täytyy. Kai sitä täytyy jotain sitten yritellä. That's a fine snooker. Well played. Pace is the key with this shot. Tuo mustakin me tarvitaan, niin se voisi tästä ottaa tietty peli. Tämähän nyt tapahtuu. Koko peli jäätyy vai? The fact that he's forced to use the rest makes this a little trickier. Well, that's a top quality shot with the rest. Not easy at all. Three. Seven. Twelve. 오이 frame Neil Robertson. And that is the frame. Thank you frame 18. Kurt Mufflin to break. On taas vähän tämmönen kovempi aloitus ja katsotaan miten se onnistuu. Great shot. Hetkone, pääseekö mä, jos mä pääsenkin tuolta kautta, niin sitten mä vedänkin sieltä. Vedinkö just ohi? That's a poor foul, really. Very loose shot. No, eipä se foul muuta paljon mitään. Neil Robertson, 4.
Nyt on semmoinen, mitä periaatteessa jo... He'll be really annoyed with that foul. Lack of composure, perhaps? Periaatteessa foul pystyisi miss. Lähteä jopa yrittämään. Let's see what he decides to do after that foul. Lyömään se uusiksi sieltä. Foul and a miss. Kurt Mafflin, 4. Well, the ball's in his court, so to speak. Let's see what he decides to do here. I have to warn you, if you fail to hit a ball on this stroke, the frame will be awarded to your opponent. Nyt se osuu siihen. Jos se olisi lyönyt ton vielä ohitte, niin olisi hävinnyt koko freimin. He's taking the red on. Fabulous effort. Se menee, mä pystyn pakankin kiertämään. Excellent positional play there. Inch perfect. Mutta. Well, no surprises here with the long pot attempt. Great shot. 6. Sit kairataan sieltä läpi. Great opportunity. Sinne jäädään. Noin kovaa kun lyön, niin siitä itse asiassa silloin irtoi yllättävän vähän niitä palloja. Jos olette joskus kattonut niinku snookeria ihan telkkarista, niin olette varmaan huomannut, että he's aiming for the left corner here. Ne pakkausumat on yllättävän semmoisia niinku pehmeitä. Niissä ei ihan kauhean kovi osumia kyllä haeta. Mut nyt tähän peliin tuli jotain ihme nykimistä. He's playing for the right corner here. Nicely done. Wonderful pot. Outstanding effort. Mennäänkö siniselle? Ei totta osuman siihen. 14. Sitten mennään keltaiselle. Mitä meillä mitään väliä, mitä me lyödään. Kaikki uppoo kuitenkin. Sitten tommosella vasemman puolen sivukierteellä sieltä aika napsakasti tullaan tohon punaisen päälle. Tässä olisi auki myös nää. Good split. That's really opened the table up here. Eikä jää pinkki auki. 17. Tuleeko taas pakkaa? Tullaan. Siinä on punainen keskelle, ei ole hätää. Mä olin itse asiassa molempiinkin keskipusseihin. Ja näköjään toikin. Edellinen tavallaan jakso. Mentiin Robertsonin kanssa 2-2 lukemissa. Et lähdettiin 8-4 ja päädyttiin 10-6. Katsotaan, mihin tota... 30. Mihin tällä kertaa sitten päädytään. Olisi mahdollisuus ottaa täältä kyllä tuommoisesta nipusta palloa pois. Position looks good for a color. 31. Mikäs pistetilanne? Siellä on 44-4. Tiedän vähän valliin kiinni, mutta little bit more tricky than he would have liked. Ei se oikeastaan pitäisi ihan
kauheasti meitä kyllä hetkauttaa. Se hetkauttaa sen verran, että ei tästä ole enää noit ihan helpompia. Helpompia tarjolla, mutta kun tehdään näin, niin me pystytään toi päälleveto siinä mielessä pitämään kurissa, että päästään takaisin mustalle. No. Tätä mä en tainnut äsken muuten tajutakaan, 52. Että näähän voi lyödä täältäkin kautta. Ja tässäkin niin mä en lähde riskeeraamaan mitään sen takia, että mä pääsisin mustalle, vaan otetaan ehdottomasti enemmän tuo pinkki. 53. Hetkonen, missä on pinkin piste? Okei, eli toi viereinen punainen on pinkin pisteellä. I think he's playing this with a lot of power. Saatiinko me? Miten käy? 59. Saatiin. Eli pinkki saatiin omalle pisteelleen. Just this black required. Siinä on sitten freimipallo. Sieltä on suht automaattinen päälleveto tästä nyt oli niin tälle laidan punaiselle. Ja täältä pystyisi kyllä itse asiassa lyömään jopa tonkin, ottaa tuohon pinkkiin vähän osumaan. Näin. Liikkuisiko se nyt taas silleen, että pinkin piste on nyt jälleen kerran varattuna. Tulee osuma sinne. 74. Joo, nyt pinkki lähti sitten tonne noin vihreän paikalle. 75. Vedin sit sinne. No, ihan sama. Tässä ei nyt sitten enää niin väliä, mitä tapahtuu. Ei ainakaan satasta sitten saatu enää tajottua, Kurt mutta... Mufflin, 82, frame conceded. Frame, 1-1. That is the frame. Tilanne. Thank you, frame 19. Neil Robertson to break. Ja taas kerran, tämä Robertsonin aloitus on ihan hirveä. Well, he's taking the red on. No, not this time. Ei, mä pidin tätä helpompana pallona kuin tätä, mikä täällä laidassa oli. No, nyt pääsee Roppo itse näyttää taikojansa sitten. 1, 7, 8, 15, 16. Neil Robertson, 16.
ymmärrän, että olenko mä niin oikeasti näin pahasti horjuttanut Robertsonia, vai mikä juttu tässä on menossa? Toi ei oo tuolta. This is a half chance. That's well played with the rest. Minä menee kivi. Jos jää musta näkyviin, niin sitten ollaan aikamoisessa tuurissa taas kiinni. One. Really well played. Eight. Täytyy kyllä sanoa, että nyt on niinku Robertsoni pystytty jotenkin horjuttaa todella rajusti. Se tekee niin paljon nyt virheitä koko ajan, että täytyisi vaan niinku yksinkertaisesti pystyä hyödyntämään ne jotenkin. Ja se on ollut se niinku isoin haaste tässä nimenomaan, että yeah, played it well. 16. Gently does it. 17. Playing this with a lot of power. No, jää ainakin yksi tänne vasempaan kulmaan. Menee kolme palloa todella hankalasti valliin. 24. Tai no siis noin kaksi tuolle nyt itsessäni vallissa edes, mutta hankalasti joka tapauksessa. Täältä melkein nostaa itsensä vaan silleen, että pääsee tuohon pinkin pisteen yläpuolella oleville palloille. Täältä ei muuten olekaan niin helppo tulla sinne. Lots of power on this shot. Haetaankin osumat noihin. Nicely taas played, possible red. Yksi tonne lähellä valliin. Nyt mä koitan itse asiassa tässä vaiheessa. Tää on kaksi, tää mikä mun vieressäni niin tonne tämä ja tonne mustan päätyy meni, mutta olisiko toi tohon keskelle? Koska tää olisi nyt semmonen, minkä voisi. This is an easy. Tässä välissä hakee tähän. That's a great pot. Oh, ja tästä shot. Nyt mun pitäisi päästä tuohon pinkin. Täältä olisi hyvä hakea muuten osumaa tonne myöskin. Mikä tuolla laidassa on, mutta mä en lähde sitä tekemään. 37. Koska mä toivon, että mun ei tarvitsisi niihin koske ollenkaan. No real problem here. Ja nyt tässä päästiin 38. Sen verran oikealle leikkuulle näin. Niin me ollaan taas, jos me oltaisiin oltu vähän suorempana, niin me oltaisiin huomattavasti vaikeammin päästy tolle viereiselle punaiselle. Eli tässä on se just, mitä niin kuin sanotaan, se normaali. Nicely played. Normaalisti jotain biljardimuotoja pelaatte, vaikka puulia, kasipallo, ysipallo, niin tosi monet yrittää jättää niin kuin kaikki aina ihan suoraksi. Ja vaikka 45. Käsipallosta, niin otetaan ihan suoria palloja, mutta tämmöisessä niitä oppii just havainnoimaan todella hyvin, että se suora pallo on melkein se huonoin pallo. 51. Että joku leikkuu täytyy olla. Koska jos sitä leikkuuta ei oo, niin sä et yksinkertaisesti pysty seuraavalle pallolle 52. menemään.
Nyt jäätiin sitten. Well, it goes. Half a chance. Täältä ihan kovin kummosia taikatemppuihin pystynyt. 58. This is a challenging shot along the cushion. Se menee. Tää oli nyt taas tämmönen lyönti, mitä ei kyllä yleensä 59. Yleensä oikein lähdetään edes hakemaan. Ja onko itse asiassa niin, että onko tää jo freimipallo? Ei, tää ei vielä ole, mutta toi punainen sit kyllä täytyy jo olla. 65. So, just the red required here. Siinä oli freimipallo. Näitä kahta mä en tarvitse. And that effectively shuts out his opponent in this frame. Enkä edes. 66. Niin, no joo. Ehkä mä yritän tuon mustan tästä vielä kuitenkin varmistella sen tilanteen. Se ei tule edes yrittämään niitä snookkereita, koska muutama voi olla sitten taas pulassa. Ja nyt ei saa tulla virhettä tästä. Kai sen osuu. Kurt Mufflin, 73. Frame conceded. Frame 12-7. And now the frame is his. Thank you, frame 20. Kurt Mufflin to break. Taas näyttää aloitus aika hyvältä. Tullaanko vielä ruskeen taakse? Kyllä. He could leave his opponent on if he doesn't control the cue ball. Ja Robertson jättää siitä snookerin purusta meille paikan. Ai, nyt menee pitkäksi. Nyt menee pitkäksi. This should be pretty straightforward. Se jää muuten siihen. That's a bit sloppy. He's lost position here. 7. Ei ole todellista. Kurt Mufflin, 7. 1. 6. Ja nyt kun Roppo vie tän, niin sit se on taas 2-2 tilanne. Ei. Neil Robertson, 7. Miksi se edes löi tota eikä mustaa? He's going for the left corner pocket. In it goes. Sinne menee. Excellent cueing. Nyt joudutaan mennä sit kyllä One. Sininen, ei kun toi vihreä tai keltainen. Elikkä vihreä. He's looking to pop this into the right corner. Sieltä tulee osuma sinne. A bit casual there. Siniseen. He'll be annoyed with that. Mutta me tullaan tänne, mutta täällä ei ole kyllä mitään auki.
Lähteekö hakemaan jonkin kulmapussiin? Todennäköisesti lähtee. He's going for it. One. Eight. Nine. Oikeastaan mun ainut pelastus tässä nyt on toi, että 16. Pakkaa vielä noinkin kasassa. 17. Tästä tulee se hajotuslyönti. No, sieltä aukeaa se yksi. 25. Tästä tulee uusi hajoitus. Ei tuu. 32. Ja koska ei tehnyt siitä hajoitusta, niin tämä tarkoittaa sitä, että kyllä meilläkin 32. vielä on. On tässä jonkinnäköinen mahdollisuus. He's attempting to get the white tight on the cushion. Oi, nyt se ottaa nyt keskipussin. Ei ottanutkaan. Tämä oli itse asiassa aika hyvä lyönti. Tough shot coming up. Well, that's just outstanding. Sieltä jää se paikka. One. Ja jos tämmöisestä pystyisi taas Robertsonilta viemään, niin se kyllä sitten taas kirpasee roppoa aika lailla. Että. Mut se olisi taas ihan toinen juttu, että millä mä täältä nostan itteni jonnekin. Joo, morjes. Näin. Morjes, mikä päälleveto. Nyt oli niinku yksi meikäläisen uran hienoimpia päällevetoja. Siis niinku ei huu. 16. Tämä olisi kyllä ihan hyvä. Itse asiassa meitän sen tonne. Pinkki keskelle. Decent position on the pink here. 17. Very well played. 23. En mä tolle sitä kyllä jättänyt. Vaan tänne. Pelataan tuolla pinkillä tossa nyt. Nyt jää vähän lyhkäiseksi kyllä. Eikä ihan vähäkään. Ui harmi. Well, he's looking at potting this into the right corner pocket. Se olikin lähellä jäädä menemättä. Nyt mennään pitkäksi tämän kanssa. 29. Joudun menemään tuonne kulmapussille. He's aiming for the left corner here. Down it goes. Se menee. Great cueing. 30. Nyt pelataankin tänne ja pistetään toi punainen tuonne keskipussiin. 35. Ja yritetään jättää nyt tästäkin niin pinkki sinne keskipussiin, mutta mä en tajua mitä täällä nyt tapahtuu, kun tää peli pätkii näin paljon. Onko tuolla joku taustapäivitys menossa tai joku muu? 42. Well, that was easy and should have been potted. Mitä?
Mä justiinsa tein. Kurt Mafflin, 42. Ei sit paljon helpompaa palloa voin ohi vetää. 6. Hoho. 8. Siis tää oli niinku aivan... 11. 15. Tämä on päiväselvä voitto. Nyt 20. Mä mokaan tän. 26. Ei, mitä vitsiä mä oikeesti teen. 33. And the frame, Neil Robertson. That is the frame. Thank you, frame 21. Mut me Neil lopetetaan to break. Tää video taas kerran tähän. Se meni taas 2-2, vaikka se olisi pitänyt mennä meille 3-1. Nyt oli kyllä niin kuin... Tää oli aivan käsittämätön moka meikäläiseltä, mutta ei mitään. Se on morjesta.